No niin, Jykä, tänään kova peli varmasti luvassa ja kova tietysti viikko, paljon pelejä luvassa ja Kärpät tulee tänne, se on tietysti yksi kovimmista vastuksista tässä sarjassa. No joo, Kärppien, tietysti viime vuodesta Kärppien joukko on nuorentunut aika lailla ja niin tietysti siellä on erittäin lupaavia nuoria pelaajia useissa kentässä ja tietysti nyt vähän on ollut loukkaantumisiakin siellä puolella ja kova on ottelurumpa ollut kyllä Kärpilläkin, että tietysti he matkustelee vielä enemmän ja pelaa kanssa CHL ja vielä sieltä jatkossa, että mielenkiintoinen joukkue ja tietysti siellä on julkaistu uusi päävalmentaja ensi kaudelle ja Maria Mäki lähtee, että kyllähän siellä Kärpissäkin niin kuin tietynlaista turbulenssia, mutta tänään taas sitten pelataan kuitenkin jääkiekkoa. Niin siellä on espoolaisille monia tuttuja pelaajia oululaisten kokoonpanossa ja tänään on vähän muutakin teemaottelua, on roosa päivää ja muuta, että varmaan sillä lailla ihan hyvä show tulossa. No joo, kyllä, että totta kai meidän pitää taas koittaa taistella ja pelata mahdollisimman hyvin tuossa tuolla porukalla ja pelata toinen toisillemme, mutta tietysti sitten tuo roosanauha-asia on aina yksi asia ja siinä on mukava olla mukana niin sanotusti, koska se kuitenkin se on niitä asioita, että tässä on itsekin paljon jääkiekolta saanut ja sitten jos aina pystyy välillä jotakin muille antamaan niin sanotusti sitten tämmöisten erilaisten keinojen avulla, niin se tietysti kyllä lämmittää mieltä. Aivan varmasti. Mitäs Jykä, Kärpät on tietysti aina kova vastus, millä osa-alueella Kärpät pystytään haastamaan ja pelistä saadaan pisteet pidettyä Espoossa? No tietysti Kärpillä on niinku pelaava joukkue, että siellä löytyy niinku taitoa edelleen näiden pelaajien muodossa ja siihen haasteeseen pitäisi tietysti pystyä puolustamalla haastamaan heitä, mutta sitten samalla myös niinku pelata hyvää hyökkäyspeliä, että mielenkiintoinen haaste ja katsotaan mitä tuo ilta tuo tullessa. Juuri näin. Kiitoksia Jyke. Kiitos. Ja näin niin kuin kuultiin, niin tänään roosanauha tai roosapäivä teema ottelu vaaleanpunaista päälle ja hyvällä asialla ollaan liikkeellä. Tervetuloa vaan seuraamaan Blues Kärpät ottelua. Kova matsi myös sen lisäksi tietysti luvassa. Blues lähtee peliin seuraavanlaisella kokoonpanolla. Kaapo Kähkönen tolppien välissä, Christian Engstrand toisena maalivahtina, Kim Hirsovits ykkösen keskellä, Ville Korhonen, Eero Somervuori laidoilla, Viktor Westermark, Kalle Kaijomaa puolustaa. Jussi Makkonen kakkosketjun keskellä, Samson Mahbod ja Markus Poukkula laidoilla, Mikko Kukkonen ja Otso Rantakari pakkiparina siinä takana. Sim Liivik tutun tapaan kolmosen keskellä, Roope Talaja ja Janne Puhakka laidoilla. Puolustaa Juuso Vainio ja Mikko Kuukka. Nelosen keskellä tänään Antti Suomela. Laidoilla Jari Sailio ja Ilmari Pitkänen. Jere Seppälä, seitsemäs puolustaja. Näillä eväillä sitten tänään Kärppien kimppuun. Tervetuloa kaikki tänne Espoon Metro-areenalle katsomaan tätä liigaottelua.